hyvin hieno. Suomi-Afrikka-instituutti Villa Karo, pronssinen panteri, elämäntyöstä taiteilija Hasse Wallille. Kyllä. Hasse, tämä varmaan oli herkistävä juttu, kun sä sait tämän. Tämä oli herkistävä ja myöskin sen takia, että tämä oli oikeastaan ensimmäinen tunnustus, minkä mä oon saanut tuosta työstä afrikkalaisen musiikin parissa, joka alkoi jo 70-luvulla. Mut se on jännä. Itse mielen olen sitä sukupolvea, kuten tiedät, joka oli laajo, tämä Hurriganes. Joo. Siis Albert Järvinen, sitten olit sinä. Niin, mutta tarkoitankin tällä sitä, että moni mielestä, että sä oot niinku rock and roll -kitaristi. Miten sinä löysit Afrikan? Se tuli oikeastaan sitä kautta, että mä oon alun perin itse ollut rumpali. Joo. Mä soitin aika monta vuotta rumpuja ja nimenomaan jatsia ja big band -meininkiä semmoista niin kuin tykkäsin soittaa ja kuunnella. Ja siinä oli niin kuin tietenkin se rytmi ja tämä afroamerikkalainen jatsi ja kaikki tämä. Se oli niin kuin pohjalla ja sitten myöhemmin niin mua rupesi kiinnostamaan ne todelliset juuret. Sitten se oli semmoinen ABC, semmoinen Trip Trap Trull -juttu, että mä olin 77, mä näin Bob Marleyn Tukholmassa livenä ja se oli niin kuin sitä parasta regeetä niin kuin jamaikalaista. Ja sitten seuraavana vuonna 78 mä olin isolla festivaalilla Havannassa Kuubassa ja kuulin niin kuin sitten maailman kovimpia salsabändejä. Ja siitä lähti se kiinnostus, että nyt pitäisi niin kuin sinne pääkallopaikalle sitten pyrkiä. Ja sitten seuraava vuosi taas 79, niin Sakari Kukko oli käynyt Senegalissa ja oli nauhoittanut siellä keikkoja ja ostanut kasetteja ja hän soitti mulle, että nyt nopeasti tänne. Ja sitten kun mä kuulin sen senegalaisen musiikin, niin se oli niin kuin, että tätä mä oon tää on se juttu. Miten se käytännössä alkoi sille paikan päälle? No paikan päällä sitten mun piti kerätä rahaa, että mä paiskin töitä semmoinen pari vuotta ennen kuin mä sitten vuoden 22 alussa lähdin sitten soitelevaan sotaan yksin sinne paikan päälle ja odotukset oli suuret ja alussa oli tietenkin kulttuurishokki, se oli niin täysin erilainen, kaikki niin kuin oli erilaista, ihan sanotaan puut, täällä on kauniita puita. Joo. Ja kukkia, siellä oli erilaisia puita ja kukkia, erilaisia lintuja ja kaikki oli erilaista ja taivaan kappaleet vatkas tällä tavalla, että ei tällä tavalla loivasti niin kuin meillä. Ja sitten ihmiset käyttäytyi niin kuin hirveän avoimesti ja se oli hirveän helppo niin kuin tulla sisään siihen juttuun, koska ne oli niin avoimia ja ystävällisiä. Silloin alettiin kirjoittaa ja puhua, että Hasse Wallin on muuttanut tyyliään vähän niin kuin rockmuusikosta enemmän taidemuusikoksi. Tiesitkö sä, että otat samalla myöskin vähän tämmöisen kaupallisen riskin? Joo, mutta ne kuuluu ottaa ne riskit, sen takia ne on olemassa. Ja mulla oli niin kuin joka vaiheessa mun uran aikana, niin mä oon ottanut paljon riskejä. Ja niihin on aina liittynyt jonkun uuden oppiminen. Ja se on ollut palkitsevaa. Ja vaikka tuo afrikkalainen musiikki sitten, ennen kuin mä varsinaisesti perustin siellä Senegalissa tämän bändin, joka me äsken nähtiin tuossa, niin mä opiskelin 6 vuoden ajan siellä. Mä haluaisin olla varma, että mä tiedän, mitä mä teen. Et mä en ole semmoinen hölmö valkoinen, joka tulee sinne ja haluaa liimata vähän rockisoloja jonkun rumpukompin päälle, vaan mä halusin todella niin kuin pureutua siihen kunnolla. Se oli maailmanmusiikkia ennen kuin maailmanmusiikkisana oli keksitty. Joo, kyllä. Ja sitten tavallaan ajatus vähän auttoi mua sitten, että 80-luvun lopulla sitten 28 mä perustin sen ja suomalaiset oli nähnyt mun tekevän tämmöisiä niin kuin kokeiluja Afroline-bändin niin kuin puitteissa, jossa oli nuoria suomalaisia muusikoita, jotka oli aika avoimia ja näin. Mutta kyllä jotkut luulivat, että mä varmaan olin vähän seonnut, mutta sitten kun ne kuuli tämän senegalaisen huippuammattilaisbändin, niin kaikki oli, niin kuin sitten ne ymmärsi. Meillä on toinenkin näyte herran tuotannosta. Laitetaanko se vähän taustalle soimaan ja jatketaan kohta sitten keskustelua. Joo, selvä. Siinä kitara soi täydellistä kepitystä. Tuli mieleen ihan oikeasti se vähän niin kuin Paul Simon, jota kans niin kun Paul Simon alkoi tehdä yhteistyötä afrikkalaisten bändien kanssa. Mikä on vastaanotto, sanotaanko sivistyneessä tai länsimaissa? Miten itse koet? Mikä on vastaanotto? No ainakin silloin, kun me tehtiin näitä kiertoita, 5 kiertoetta peräkkäin vuodesta 88 eteenpäin Suomessa, niin se oli uskomattoman hyvä se vastaanotto ja ajoitus oli hyvä ja me vedettiin tämmöisiä niin kuin klubeja sitten esimerkiksi Helsingissä ja ne oli täynnä koko ajan, porukka tuli joraamaan ja hyvin paljon naispuolisia siellä tykkäs jorata ja sitten tietenkin se veti taas miehet sinne
ja sitä kautta niin kuin monet tutustuivat. Sitten meillä oli näitä festarikeikkoja, että me soittiin paljon festareita. Kaustinen, Porjats, Ruisrock ja myöskin tämä Musiikin aika tuolla Viitasalla, joka on nykymusiikin festivaali. Tämä aika iso festivaali, laaja festivaalikirjo, missä me esinnettiin myöskin. Sanotaan, että mies voi lähteä Afrikasta, mutta Afrikka ei lähde miehestä. Onko näin käynyt? Ei se sitten lähde. Että kyllä niin kuin mun kitarasoitossa se on niin kuin tullut jäädäkseen. Ja mulla on aika paljon myöskin vaikutteita, ei ainoastaan afrikkalaisista kitaristista, vaan myös laulajista. Niin kuin, että mun melodiakäsittely niin liittyy aika paljon myös tuohon. Tietenkin tällä hetkellä mä soitan enemmän rytmä bluesia ja tuommoista niin kuin meille perinteisempää kitarahurjastelua. Nyt se tässä kuuluu. Vielä Hasse, oma näkemyksessä, sä oot niin pitkään ollut, mutta oot ollut sen aikakauden, joka oli suurkitaristien aikaa. Joo. Ympäri maailmaa ja Suomessa, johon itsekin kuuluit. Joo. Uskot, tai mistä se johtuu ja onko semmoiseen aikaan enää koskaan paluuta? No itse asiassa se ei ole niin kuin, mä sanoisin, että esimerkiksi mun sukupolven kitaristit ei ne oikeastaan hävinnyt mihinkään. Esimerkiksi Jukka Tolonen on erittäin kovassa vireessä ja Dave Lindholm ja monet muut nämä kaverit, niin kuin mun ikäiset suurin piirtein. Ja omasta mielestä mä osaan itsekin paljon enemmän nyt ja mä oon parempi kuin silloin aikoina. Se on vain, että tämä painotus niin kuin kaupallisessa musiikissa on hirveä laulajakeskeinen juuri tällä hetkellä. Ja toisaalta sitten meidän sukupolven muusikot, niin mä en valita ollenkaan niin kuin kaupallisten yhtiöiden niin kuin toiminnasta niin kuin teillä tai kaupalliset radioasemat. Mutta valitettavasti Yleisradio on niin kuin kääntänyt meille selän. Mä voin vaan näyttää tässä ihan nopeasti, että mä teen itse, tässä on 4. Se on niin kuin independent. Indie-tuotantoa ja 5 tulee kohta ulos levyjä. Ja että semmoinen joku kappale kulkee tuossa soittolistalla, niin se on kyllä, olisi kyllä ihme. Että tavallaan se mitä niin kuin Yleisradio-laissa esimerkiksi säädellään siitä, että millä tavalla pitää tukea ja saada ihmisten kuuluville niin kuin suomalaista kulttuuria niin kuin todella laajasti ja tasapuolisesti, niin se ei kyllä toteudu oikein. Mutta me ollaan niin kuin, me porskutellaan, että ei meillä ole sillä tavalla, ei me ole annettu periksi ollenkaan. Kiitoksia haastattelusta ja onneksi olkoon vielä. Joo, kiitos. Palkinnosta. Hieno palkinto.